Moikka kaikille, se on Urpo tässä ja tänään pelataan taas vähän 8-ball poolia. Nyt pelaamme kenttää nimeltä Las Vegas. Ja minä aloitan. Ja meni yksi pallo pussiin, joten minä saan jatkaa. Ja minä valitsen yksiväriset. Ja ei mennyt, joten väri on vapaa ja se on vastustajan vuoro. Ja hän lyö vitoista kulmaan, joten hän on yksiväriset. Kyllä. Ja sitten hän lyö neloista tonne. Tai seiskaa tonne kulmaan. Ja ei mennyt, joten se on minun vuoroni. Ja minä lyön 14 tonne kulmaan. Ja menee. Sitten minä lyön 9 tonne kulmaan. Ja ei mennyt, joten karmea virhe, koska tuosta lyönnistä sen olisi kyllä pitänyt mennä, joten minun on pakko taas kehittää minun keskittymistäni, kun se herpaantuu nyt niin helposti. Ja sitten vastustaja löi kolmoisen kulmaan, ja siellä on. Ja sitten hän lyö 6 tonne keskelle. Ei lyönytkään, vaan hän löi jonkun ihan ufolyönnin, joten en tiedä mitä helvettiä hän teki, mutta ei sillä ole väliä. Nyt on minun vuoroni. Ja minä lyön 11 tonne kulmaan. Ja meni sinne pussiin. Ja sitten minä lyön 15 tonne keskelle. Ja meni sinne pussiin. Ja sitten minä lyön 10 tonne. Tai sitten ehkä 9 on lähempänä, joten 9 tonne kulmaan. Ja meni sinne pussiin. Ja sitten minä en tiedä, pystynkö osuimaan tuohon 13 suoraan, joten otan osuman vain tuohon 10. Koitan sitä seinän kautta tonne kulmaan, mutta en usko, että menee. Ei mennyt, koska se osui juuri siihen valkoiseen palloon niin kuin odotinkin. Sitten Maxime yrittää kulmaan jotain palloa. Ja en tiedä mitä helvettiä hän tekee. Hän on kyllä todella paska, joten minun pitäisi kyllä hänet voittaa. Ja nyt minä yritän tonne kulmaan 10. Ja meni sinne pussiin. Ja sitten lyön 13 tonne kulmaan. Ja meni sinne, mutta takakierre epäonnistui järkyttävästi, joten en pääse lyömään 8 nytten. Mutta minä yritän sitä kaikesta huolimatta tuonne kulmaan. Ja ei mennyt, mutta sentään minä osuin siihen. Joten se on Maximen vuoro. Ja hän lyö tuonne keskelle 4 kautta 6.
Ja yllätys, yllätys, hän on kyllä todella paska pelaaja. Mitä vittu hänen pääs liikkuu, kun hän lyö noit vitu lyöntejä? Mä vittu haluu mitään armopelejä, saatana. Oot kyllä ihan vitu paska vastus. Noin, ja minä voitin. Joten kiitos Maksimelle paskasta pelistä. Ja kiitos kun katsotte tämän videon, ja se olisi sitten moikka!